Hei, kato, terve. Hello, hello. Tervetuloa nosturille. No niin, mulla on keikka täällä nosturilla tänään iltana ja käydäänkö läpi meikäläisen rigi, niin kuin on tapana sanoa. Eli rig rundown. Ja aloitellaan vaikka kitarasta. Tää on meikäläisen customi signature logoa myöten, niin mulle customoitu 8-kielinen sähkökitara Amphisoundin valmistama, joka ei valitettavasti enää kitaroita tee, ja mä nykyään ajattelen noin taistokitaroilla sitten enemmän niin kuin virallisemmin. Mutta tänään mä menen tällä, koska tässä on 8 kieltä ja more is more, niin kuin on tapana sanoa. Sitten mulla on tämmöinen kitarasta nyt ehkä mitä sen ihmeempää, tässä on Lundgrenit mikit ja mä haluaisin, että tässä on kaikki ylimääräinen veke tavallaan aiheuttamasta ongelmia. Mulla on 2 kasia, toisessa on LED-valot ja on kuule floikat ja on 30 nauhaa, niin tää on vähän niin kuin sillä se vastakohta, että tässä ei ole mitään ylimääräistä. Ja mä dikkaan siitä, että se on mitä simpelimpi, niin tuntuu, että se on vähän niin kuin luotettavampikin. Sitten täällä on pieni viritin, mistä näkyy vire. Ja sit mä oon tykästynyt langattomia lähettimiä nykyään, ei tarvii piuhojen kanssa kikkailla. Mä voin vaikka lähteä yleisön sekaan skulailemaan, jos siltä tuntuu. Se on aivan mukava. Ja tänään mulla on nyt sitten tosiaankin, niin täällä soolokeikka, niin mä soittelen taustanauhat mun puhelimestani, joka on kytketty tänne, eli se menee suoraan linjaan niin sanotusti. Se tulee tosta näistä lavamonitoreista sitten ulos, joita täällä onkin. Runsain mitoin, niin artisti kuulee itsensä. Jos ei kuule, niin, tai voi olla, että ei enää tämän keikan jälkeen kuule. Sen verran reippaasti noita monitoreita. Jee, sitten mulla on tällainen moderni digihärpäke. DV Markin valmistama italialainen multi-amp. Mä dikkaan siitä. Se on näissä soolohommissa ennen kaikkea niin kompaktiudensa vuoksi loistava. Vertaa tätä kokoluokkaa vaikka tähän. Perinteiseen Marsuun. Huomaat eron. Yksinään kun meen tuo pitkin pitäjiin, niin tää menee mukavasti reppuun, mutta toi ei menisi aivan reppuun. Tuossa on kaikki efektit messissä. Mun musiikkiin täydelliset soundit. Siellä kyllä pystyy osoittamaan bluesia ja kaikkea muutakin, mutta etenkin mun musassa on särön laadulla isoin merkitys, niin tosta lähtee hyvät säröt monenlaisia. Joo, eli tää on nyt sitten langaton lähetin. Anteeksi, tää on vastaanotin. Kitarassa on tietenkin lähetin. Eli tässä menee näkymätön johto tässä välissä. Kitaran signaali lähtee täältä ilmaa pitkin tonne vahvistimesta. Taas kerran huomaatte, että mulla ei perinteistä kitarakaappia, joka on siis tuossa, tuo iso pömpeli. Tää menee siis suoraan miksauspöytään ja tulee monitoreista mulle tänne lavalle samalla lailla kuin taustamusakin, eli siellä on hyvä blendi. Se on usein näissä taustamusahommissa vähän vaikea, jos mulla olisi perinteinen kitarakaappi. Sieltä tulee kitarapauhua, mutta taustamusa tulee sitten kenties tuolta, niin ne on vaikea miksata keskenään hyväksi lavalla. Mut nyt kun kaikki ääni tulee täältä, niin tää lava pysyy tavallaan siistinä äänestä. Ja yleensä miksaajat kiittelee muutenkin, että myös lavan puolelle se on, tai yleisön puolelle hyvä. Se on hirveän selkeä, kun siinä ei mitään mikkejä välissä. Se on oikeasti vaan volyymi ylös tai alas ja tausta ylös alas. Ja sit mulla on täällä vielä tämmönen pieni kontrolleri täällä lattialla nököttää. Mä oon ohjelmoinut noi soundit ihan tähän meikäläisen niinku keikkaan sopiviksi. Aika lailla biisikohtaisesti mä voin demonstroida. Eli tosta lähtee myös kaikki efektit. Siellä on kaikki mitä voi tarvii. Tässä on ensimmäinen mun tämmönen fiilistelty clean soundi, mitä me käytän aika paljon. Mä dikkaan kasarilapsena, niin pitää olla koorusta ja pitää olla kuule kaikua ja pitää olla delayta ja kompuraa, niin tässä on ne kaikki yhdessä. Eikö se ole täyteläinen soundi? Ai että. Sitten jos mä haluan vähän niinku riisutumpaa cleania, löytyy. Tässä ei ole juuri mitään pientä delaytä. Käytän tätäkin soundia tänään.
tollasia hommia. Sitten mulla on täällä pieni, kevyt, bluesehtava särö. Tässä ei ole mitään muuta efektiä kuin ihan vähän delayta tuomaan tilan tuntua. Sitten mulla on mun perus heavy komppisärö. Melko tanakka. Sitten on vähän efektoitu liidi särö. Se on sama soundi, mutta se on vähän enemmän pikkasen delayta. Siinä on pääsoundi. Sitten on vielä säröä, missä on vähän flängeriä. Ja autovahja. Siinä se aika simppeli kattaus periaatteessa ja erittäin kompakti, missä mä dikkaan. No niin, siinä pähkinäkuoressa meikäläisen rigi. Kaiken oikeastaan niin kuin A ja O mulla on se, että se on mahdollisimman kompakti, että menee reppuun tyyliin koko setti ja ei muuta kuin menoksi. Ei se tarvi olla nykyään sen isompi niin kuin kattaus, että pystyy keikkailemaan. Tällä mä myös kierrän maailmaa. Juuri olen Korean kiertoilla, ihan sama setup siellä. Ja sitten tässä on myös se hyvä puoli, että aina niin kuin mulle luotettava, aina sama soundi, mä tiedän mitä tulee. Plus, että mä pystyn tällaisen viemään maailmallekin toisin kuin vaikka tällaista settiä, niin tavallaan omat soundit kulkee messissä hyvinkin helposti. Ja that's it, ei muuta kuin rock and roll ja rockveita kohti.